Olin lopettelemassa työvuoroni henkilöstöravintolassa ja mietin jo tulevaa viikonloppua. Meille oli tulossa yhteinen risteily kavereiden kanssa ja suunnittelin mielessäni, mitä kamppeita otan sinne mukaan ja mitä tehdään kaupungilla. Sitten sen jälkeen tuot keittiössä tuo lämpö. Oli kiire ja työkaveri pyysi mua viemään jätessäkin ulos. En ehtinyt vaihtaa sisäkenkiä turvakenkiin. Säkki oli aika painava ja ulos päästöön ja nostin sen olalle. Sattui ihan hirveästi. Pääsin maasta ylös omin voimin ja hilaudun sisälle. Ensimmäiset tuntemukset olivat vain hämmennys, että mulle sattui tämmöistä ja miten se risteily nyt käy. Sairaalassa jalka kipsattiin. Kipsi oli jo jalassa 6 viikkoa, jonka ajan vietin suurimmaksi osaksi puolimakaavassa asennossa. Aluksi jalka oli tosi kipeä ja nukkuminen oli vaikeaa. No hankalinta oli kumminkin se, ettei 2 kyynärsauvon kanssa voinut liikkua oikein missään. Toivottavasti ihmiset tajuavat laittaa oikeat kengät jalkaan, liukkaillakin kelellä. Vahinko sattuu niin nopeasti. Seurauksista toipuminen voi olla pitkän tien takana.